Okei, no niin, kokeillaan nyt tehdä videota. Tää on jännittävää. No niin, siis mä oon nyt täällä veneellä ja mä en tiedä kuuluuko mun ääni videolla kauhean hyvin, mutta mä tarkistan sit jälkikäteen. Eli mä oon täällä mun asuntolassa ja mä oon nyt yksin täällä huoneessa. Täällä on mun huoneessa vaan minä, vaikka täällä on toinen sänky, mutta jostain syystä tänne ei ole tullut toista asukkia vielä. Ja viereisessä huoneessa asuu 2 tyttöä, mutta ne on nyt poissa, joten mä voin kuvata tätä videota. Eli mä oon ollut nyt täällä veneellä 2 viikkoa ja mun piti perustaa tää blogi heti kun mä tuun veneelle, mutta vähän on jäänyt blokkailu vähälle. Mutta mä ajattelin, että mä korjaan tilanteen nyt tällä videolla. Eli mä oon tykännyt tosi paljon olla täällä ja mä ajattelin, että mulla voi tulla koti-ikävä, mutta ei todellakaan ole tullut. En kaipaa vielä ollenkaan Suomeen, vaan mä oon viihtynyt täällä tosi hyvin ja täällä on tosi kotoisaa. Ja varsinkin kun mä voin välillä olla mun sukulaisten kanssa, jotka asuu kans täällä keskusta-alueella, ei kauhean kaukana täältä asuntolalta. Ja mitäs mä oon tehnyt? Mä oon käynyt yliopistolla, käynyt luennoilla, vaikka aika paljon luentoja on ollut peruttu. Eli tällä viikolla en ole ihan kauhean monella tunnilla käynyt, mutta mulla on alkanut siellä kansainvälisten suhteiden laitoksella pari kurssia ja sitten venäjän kielen kurssi, joka on kans tosi kiva oloinen. Ja sit on nähnyt muita vaihtareita. Ja täällä on muutamia tosi kivoja tyyppejä, joiden kanssa on viettänyt aikaa ja sitten nähnyt mummoa. Mä kävin viikolla mummon luona kylässä ja sitten on nähnyt mun serkun lasta ja sillä on maailman ihanin lapsi, suloinen 1,5-vuotias Renata, jonka kanssa mä aion nyt viettää enemmän aikaa. Pääsen hoitamaan lastenhoitajaksi. Ja mä voisin vähän esitellä tätä kämppää. Tää on vähän sotkunen, koska mä äsken istuin siinä, mutta tässä on siis mun huone. Ja täällä on toinen huone. Ja tänne suuntaan on keittiö. Ihan siistin näköinen. Mä oon käynyt katsomassa yhtä toista huonetta, missä asui yksi ruotsalainen tyttö. Ja sillä oli aika paljon huonomman näköinen se asunto. Eli mulla kävi ihan hyvä tuuri tämän kanssa. Ja sillä asuu 6 ihmistä samassa asunnossa, kun taas mulla asuu 3. Eli paljon mukavampaa jakaa suihku ja keittiö, kun on vähemmän porukkaa. Mutta tässä oli pieni infotervehdys täältä. Mutta katsotaan nyt vielä jatkossa lisää videoita. Okei, mä ajattelen käydä istuskelemassa hetken aikaa tuolla alakerrassa muiden tyyppien kanssa ja sitten tuun takaisin tänne, kun mulla on vähän flunssainen olo. Eli nähdään!